Teli tulevaisuuden tutkija on järjestänyt tulevaisuuden ruoka-aiheisen työpajan. Hän on kutsunut koolle teidät roboteista, tulevaisuuden tutkijoista ja muista olennoista koostuvat kuulijat. Tervetuloa arvon kokit! Kuvitelkaa, miltä tulevaisuuden ruoka ja kasvikset voisivat näyttää. Minkä värisiä, muotoisia ja kokoisia ne olisivat? Entä maku? Miltä ruoka ja kasvikset maistuisivat? Vai maistuisivatko ne ollenkaan? Millaisen tulevaisuuden ruoka-annoksen juuri sinä toteuttaisit? Mikä on annoksen erikoisuus? Miten sitä nautitaan ja kenen kanssa? Auta Teliä ja ideoi, piirrä, muotoile tai rakenna tarjolla olevista materiaaleista sinun versiosi tulevaisuuden ruoka-annoksesta. Käytä vapaasti mielikuvitustasi ja tarjolla olevia materiaaleja. Toimiiko annoksesi alustana pahvinpala, tarjotin, kangas vai perinteisempi lautanen? Annoksesi sisältö voi koostua mistä vain. Esimerkiksi legoista, leluista, muovailuvahasta, paperista, tikuista, kivistä tai kävyistä. Anna mielikuvituksesi lentää ja toteuta tulevaisuuden ruoka-annos. Voit jakaa kuvan annoksestasi ja reseptistäsi Instagramissa käyttäen tunnisteita Annantalo ja tulevaisuuden ruoka. Bonustehtävä 1. Kokkinimi. Keksi itsellesi kokkinimi. Voit keksiä sen aivan vapaasti tai käyttää seuraavaa kokkinimireseptiä. Nimeen tarvitset seuraavat ainesosat. 1. Oma toinen nimesi. 2. Ruoka, jota sinun tekee mieli juuri nyt. 3. Jokin luontoon liittyvä loppupääte, esimerkiksi kallio, niemi, laakso, joki, järvi, metsä tai puro. Yhdistä kaikki nämä. Kokkinimiä voivat esimerkiksi olla Emilia Vohvelirinne, Aleksi Sipsimeri, Pekka Pitsapuro tai Helena Banaanimetsä. Bonustehtävä 2. Resepti. Kirjoita resepti keksimällesi annokselle. Reseptiä kirjoittaessasi voit pohtia seuraavia kysymyksiä. Mikä on ruuan nimi? Mitä aineksia ruokaan tulee? Miten se on valmistettu? Miltä ruoka maistuu? Mikä on ruuan salaisuus? Liitteet reseptipohjasta ja kokkinimipohjasta löydät Kultuksen nettisivuilta. Thank you.